sulle ilo ja kunnia lavalla seuraavasti. Jogi, joogatutkija, kirjailija, Linjo-Oulun perustaja, School of Practical Consciousness koulun perustaja, sielun viisas, Ingmar Pilvi. Autetaan sen saada. Tervetuloa. Huomenta kaikille. Huomenta. Can translate from Estonian to French, that good Finnish speaking person. Okay. Let's start. Can you sit? It's okay? No, so, eesti keel. Ma mõtlesin tükk aega, mida ma teiega räägin, sest räägin pikalt, mis puhul teile räägime, sest oled ma 30 aasta praktiseerinud. Huolimatta ulkonäöstäni olen harjoitellut yli 30 vuodet. Kui ma vaatasin seda nimekirja, mis kõik läbi jookseb, siis kõik need asjad on mulle ka tuttavad. Ja kun mä katson tällä kokonaista listaa, mitä täällä käytän läpi ultrapäivillä, sitten suurin osa niistä on minulle hyvinkin tuttuja. Aga need ei ole toonud mulle seda rahu, mis mul täna on. Mutta nämä eivät ole tuoneet minulle sellaista rauhaa, mitä minussa nykypäivänä on. Ma mõtlesin, mida teile rääkida teemaks on veel tõelise mina leidin, aga ma vaatasin, kui tehti sissejuhatust ja tegid väga ilusasti kaasa kogu selle protsessi. Mä katson, että mistä voisin puhua teille ja vaikka tämän luennon otsikko onkin todellisen minä löytäminen, silti mä katson, että suorititte tämän harjoituksen tosi hyvin, mitä tässä oli alussa. Ma lisaksin siia lihtsalt mõned elemendid ja kui te olete nõus, siis teeme kõik uuesti tepoostada. Jos te suostutte siihen, että tehtäisiin samanlainen harjoitus yhdessä uudestaan ja lisäsin pari yksityiskohtaa. Ühte asja ma tahaks veel korraks mainida, vaadates kogu seda raamatute osa siin, kogu seda letti ja kõike seda, mida te juba õppinud. Katsoessa kaikkia näitä aikakausilehtiä ja kirjoja ja mitä täällä on kaikki esillä. See, mida me kõik võime teiega teada saada, seda on lõputult. Me isegi ei suuda kõike seda ära õppida, mis siin lettidel väljas on. Kaikki se, mitä me voidaan saada tietää, on hyvin paljon ja emme kykene oppimaan kaikkia sitä, mitä täällä on esillä. Isegi kui me elame 1000 aasta vanuseks, ei suuda me kogu teadmist omada ja ikka sureme teadmatuses. Vaikka me eletäisiin 1000 vuoden ikäiseksi, silti emme pystyttäisi omaksumaan kaikkia sitä tietoa. Kus on siis point, mitä mä etsin? Missä on sitten tämä juju, mitä etsimme? Ma toon välja 3 põhjust, mis on põhjuseks igal elusolendile, miks nad üleüldse elavad ja tegutsevad, mille nimel nad tegutsevad. Ja tuon nyt esille 3 syytä, miksi elävät olennot toimivat. Ehk kõik asja, mida me teeme elus, ükskõik mis nad ka ei oleks, sisaldavad alati 3 puudust. Mitä tahansa teemmekin elämämme aikana, ne kaikki pitävät sisällä 3 puutetta. Ja kogu ajan nende 3 puuduse korvamine, nende otsimine, nende realiseerimine. Eli 3 puutteen toteuttaminen ja niihin ratkaisun löytäminen. Esimene puudus, tõstke käsi, kui te tunnete ära, et ma räägin teist, et see ei ole teoreetiline.
Ja, eli nostakaa käsi, jos tunnistatte, että tämä koskee teitä. Ma pole veel küsimusi küsinud. Kysymys tulee vasta. Esimene puudus on, või vajadus on olla keegi. Ensimmäinen puute on tarve olla joku. Kas sul on vajadus olla keegi? Onko sinulla tarvetta olla joku? Isegi kui sa ei taha olla mitte keegi, oled sa ikkagi keegi. Eli vaikka et halusikaan olla kukaan silti olet joku. Iga hetk sa oled keegi. Kui ma küsin, kes sa praegu oled, sa ütled, näiteks, et mul on see nimi või mul on see tuju, mul on see mõte, mul on see sugu, mul on see positsioon. Eli jokaisena hetkenä sä olet kuitenkin joku, että minulla on tämä ajatus, minulla on tämä tunne, minulla on tällainen sukupuoli. Kui sä ütled, et ma ei tea, kes ma olen, siis sa oled see, kes ei tea, kes ma olen. Ja jos sä sanot, että mä en tiedä kuka mä olen, että silloin sä olet se. Kas on võimalik olla mitte keegi? Onko mahdollista olla ei kukaan? Nii et sa oled kogu aeg keegi. Silloin, että Nii et sa oled kogu aeg keegi. Niin, että sä olet kokonaan ajan joku. Kas see ei ole kuidagi seotud eneseotsinguga? Onko tämä kytköksissä itsensä etsintään? Kas üks elu suurimaid küsimusi ei ole, kes ma olen? Eikö ole elämän suurin kysymys, että kuka minä olen? Teine krooniline puudus on vajadus teada ja kontrollida. Toinen krooninen puute on tarve tietää ja kontrolloida. See sul olemas? Onko tämä sinulla? Sellepärast me oleme siin kõik, eks ole? Sen takia me olemme kaikki täällä. Ja tulime teada saada, kontrollime, mis naaber teeb, kas kõik on nagu hästi, et kuidas sina riided sul on, mis tal seljas on ja kuidas üldse teised mind vaatavad. Ja tultiin tänne hakemaan tietoa ja sitten tarkistetaan, että mitä mulla on päällä ja mitä naapurilla on päällä. Ja nii edasi. Ja niin edelleen. Ja meil on vaja pidevalt teada ja kontrollida, vaadata televisiooni, vaadata YouTube'i näiteks, Messengeris olla. Eli meillä on jatkuvasti tarve tarkistaa ja kontrolloida, että mikä on televisiossa, mikä on YouTubessa ja Messengerissa. Vaadata, että tal on hea tuju ja mul on halb tuju, ma lähen ära, et ma näitan, et mul on halb tuju. Katsoa, että hänellä on se huono tuuli parhaillaan ja minulla on sellainen tuuli ja sitten mä voin poistua. Ja siis vaata, milline tuju tal on ja kuidas ma pean temaga käituma, et tuju mitte rikkuda. Ja katson, että hänellä on sellainen tuuli ja minun täytyy nyt käyttäytyä hänen kanssaan näin. Ja sitten tulee meiltä, maksut on maksamatta. Ja sitten palaa mieleen, että mulla on vielä verot maksamatta. Teadmine ja kontrolliminen. Tieto ja tarkistelu. Kas te olette avastanud seda enda juures? Oletteko havainneet sellaisen elämässäsi? Osad on, mul on hea meel, että osad on avastanud. Ja osa teistä on havainnut, mulla on tosi hyvä mieli siitä. Kui teised pole avastanud, siis tõenäoliselt te püüate aru saada, millest ma räägin ja see on ka vajadus teada saada. Ja jos et ole vielä havainnut sitä sitten, sä ajattelet siitä ja kyllä sä pääset siihen tulokseen. Kolmas puudus on Kolmas puute on. Kõik tahavad tunda ennast hästi. Kaikki haluavat kokea itse olonsa hyväksi. Tõstke käed, kellel seda puudust ei ole. Nostako kätesi, jolla ei ole sellaista tarvetta. Tõstke käed üles need, kellel ei ole vajadust tunda ennast hästi. Nostako kätenne ne, jotka ei tarvitse voida hyvin. Yhtä ei kättä ole, sitä mä arvasinkin. Ei ole yhtään kättä, että näin luulinkin.
Kas kõik see, mida sa elus teed, on ainult selleks, et sul tunneksid ennast hästi? Onko kaikki se, mitä elämässäsi teet, voidakse paremmin ja hyvin? No vaata natukene, mis sa oled enne teinud, vaata minevikku näiteks. Või tänast hommikut, vaata, kas sa tegid neid asju selleks, et tunda ennast hästi. Katso, mitä sä olet tehnyt menneisyydessä ja katso esimerkiksi vaikka tätä aamuakin, että teit sä sitä kaikkea sitä varten, että voitaksen hyvin. Võib-olla see täna ei õnnestunud, võib-olla sa loodad, et see õnnestub kunagi hiljem. No, jos se tänään ei onnistunut, sitten ainakin toivot, että se onnistuisi tulevaisuudessa. Kui sa menutad, et kunagi olid head ajad, ehk siis sa tundsid ennast hästi ja nüüd ei tunne ennast hästi. Jos sä muistelet, että joskus menneisyydessä oli sellainen parempi jakso, että sit sä muistelet sitä tänään. Ma ütlen hästi kindlalt, see kõlab võib-olla natukene isekalt. Se ehkä, mitä tulen nyt sanomaan, kuulostaa itsekkäältä. Aga see on fakt. Mutta tämä on fakta. Iga elusolendi elu juhib ainult 3 puudust. Jokaista elossa olevaa olentoa johtaa vain 3 puutetta. Vajadus olla keegi, vajadus teada kontrollida ja vajadus olla õnnelik. Tarve olla joku, tarve tarkistaa ja kontrolloida ja tarve olla onnellinen. Kui sa vaatad iseenda elu, enda tegevusi või kellegi teise oma läbi selle 3 aspekti, sa võid avastada, et kõik need 3 sisalduvad igas teos. Et kun sä katsot niin oma elämää ja toisten elämää, sit sä voit havaita, että kaikki nämä 3 puutetta sisältyvät jokaisen elämään. Mis on selle teadmise väärtus, mida ma teiega praegu jagasin? Mikä on tämän tiedon arvo, mitä äsken jaoin kanssanne? Suur küsimärk. Iso kysymysmerkki. Kui sa vaatad, kujutad ette, et need 3 olulist puudust on 3 jõge, mis voolavad kogu aeg tuleviku suunas. Jos sä katsot, että nämä 3 puutetta, 3 isoa jokea, jotka valuvat tulevaisuuteen. Lootuses, et äkki seal nad leiavad oma allika, kust nad tulevad. Ja toivoessa, että ne löytävät tulevaisuudessa oma lähteensä, mistä ne johtuvat. Kuidas sa näed seda lõppu, kas sealt on mingit lõppu näha? Näetkö sä sitä päätöä? Onko siinä mitään päätepistettä? Võib-olla sa usud, et see on niimoodi, aga kas sa nagu näed ka päriselt või? Voi olla, että sä uskot näin siihen, mutta näetkö sä oikeasti, että se voisi päättyä? Kui sa vaatad enda elu, mina näiteks vaatan kogu aeg enda elu, et kui sa vaatad enda elu, siis sa võid kontrollida, kas sa oled astunud sammukese lähemale nende 3 puuduse realiseerimisele. Kun sä katsot omaa elämäsi, kuvittelet elämäsi, että onko sä astunut askeleen lähemmäksi nämä 3 puutteen toteuttamiseksi. Tõsine teema, eks ole. Se on vakava aihe. Kas sa olete kuulnud sellist väljaütlemist, et Jumal lõi inimese oma näo järgi? Oletko kuullut ilmaisua, että Jumala loi ihmisen kasvojensa mukaisesti? Olete kuulnud? Tiedättekö? Mis on see osa, mille lõi Jumal oma näo järgi? Mikä on se osa, mikä Jumala loi oma itsensä mukaisesti? Mis on see osa päriselt? Mikä on se osa oikeasti? Mis ei põhine meie usul sellest, mis see võiks olla? Mikä ei nojautu uskomme, mitä se voisi olla?
see on olemasolu. Tämä on olemassaolo. Ja selle kohta ma küsin ühe küsimuse sinu käest, kas sa oled olemas? Tämän osalta kysyisin sinulta kysymykseen, että oletko olemassasi? Ma ei küsi, millised on sinu mõtted olemasolu kohta, sinu tunded, ettekujutlused ja meenutused selle kohta. Ma küsin, kas sa oled olemas? En kysy sinulta, että onko sinun, millaisia ajatuksia sinulla on siitä tai tunteita, mutta kysyn, että oletko olemassa? Ma küsin veel mõningaid küsimusi sinu käest, et sa saaksid, et ma aitaksin sind jõuda lähemale sellele, kes sa tegelikult oled. Kysyn vielä pari kysymystä, jotka auttavat sinua lähentymään sitä, kuka olet. Sinu keha on aja jooksul muutunud, sinu emotsioonid on aja jooksul muutunud, sinu mõtted muutuvad kogu. Sinun kehosi on jatkuvasti muuttunut, sinun ajatukset on jatkuvasti muuttuneet ja tunteetkin ovat muuttuneet. Kas olemasolu on muutunut? Onko olemassaolosi muuttunut? Kas see olemasolu, mis sul on olemas täna, on see sama olemasolu, mis oli sündides, võib-olla enne sündi, on ka peale surma, vähemalt selle elu jooksul. Kas see olemasolu on sama? Onko tämä olemassaolosi ollut pienenä samanlainen, nyt samanlainen ja onko se mahdollisesti tulevaisuudessa ja ehkä kuoleman jälkeenkin samanlainen? Ma usun, et te avastasite, et olemasolu ei ole muutunud, see on kogu aeg üks ja seesama. Uskon, että havaitsitte, että olemassaolosi ei ole muuttunut. Kas olemasolu on võimalik unustada minevikku või unustada ta ettekujutlustesse tulevikku? Onko mahdollista unohtaa olemassaolosi menneisyyteen tai Tulevaisuuden. Kas see on olnud kogu aeg siin ja praegu või on see olnud kuhugi kadunud vahepeal? onko se aina tässä ja nyt vai onko se hävinnyt johonkin? Kas teile ei tundu, et olemasolu on konstantne väärtus, mis ei muutu elu jooksul, ei arene elu jooksul, ei kao ära kuskil elu jooksul? Olen havainnut, että tämä on sellainen pysyvä arvo, mikä on koko elämämme ajan samanlainen. Muuttumaton. Kas teile tuntuu, et siin on tegemist mingisuguse kummalise nähtusega, mis on igavikuline, justkui igavikuline? Oletko sitä mieltä, että tämä on sellainen ikuisuutta ilmaiseva, ikuinen olemassaolomme? Et olemasolu on midagi igavikulist, midagi väga püsivat, muutumatut, millega sa ei saa mitte midagi teha, välja arvatud, et unustada selle olemasolu. Että olemassaolomme on sellainen pysyvä, ikuinen ja sitä ei ole mahdollista unohtaa, paitsi silloin, kun sä ryhtyt kokemaan jotakin. Või võib-olla sa pole tulnud lihtsalt selle peale, sa pole avastanud seda. Tai voi olla, että sä et ole vielä havainnut sitä. Sulle tuntuu, et siin võib olla midagi ühist Jumala? Tuntuuko sinusta, että tässä voisi olla jonkinlainen yhteys Jumalaan? Selle osaga, mis on Jumala sarnane. Siihen osaan, mikä on Jumalan kaltainen. Kas 3 puudust on olemasolu? Kas see on üks ja seesama? Onko 3 puutetta sama, mikä on olemassaolo? See on väga delikaatne küsimus, millele sa pead ise vastuse leidma.
Se on sellainen kysymys, johon sinun täytyy löytää vastaus. Luotettavasti sä vastasit, että ne ei ole yksi sama asia. Toivottavasti havaitsit, että se ei ole samanlainen. Kump nendest olet sinä? Kumpi niistä olet sinä? Se on identiteettikysymys. Tämä identiteetin kysymys. Ma natukene seletan pisut laiemalt, et näidata teile, kus on teie tõeline identiteet ja kus seda ei ole. Joo, mä vähän laajennan tätä aihealuetta näyttääkseen, missä on identiteetti. Kas teil on olnud sellist kogemust, kus sa avastad, et mul on sellised lollid mõtted peas? Onko teillä ollut sellaisia hetkiä, jolloin te havaitsette, että mulla on sellaisia tyhmiä ajatuksia päässä? Olete, jah? Oletteko? Kysymys on järgmine. Kysymys on seuraava. See on hästi loogiline. Se on hyvin loogista. Kui mina avastan enda lollid mõtted, Kun minä havaitsen omat tyhmät ajatukset, siis kas ma avastan selle enda olemasolust? havaitsenko nämä itsestäni, omasta olemasolostani? Kas see loogika ütleb seda, et kui ma saan avastada enda mõtted, järelikult ma ei ole mõtted. Mõtted on küll peas, aga ma suudan eristada mõtted, mis tähendab loogikat kasutades, et ma ei ole mõte. Kun mä pystyn havaitsemaan ajatuksia, sitten loogisesti katsottuna minä olen erillään näistä ajatuksista. Muidu poleks ju võimalik, kui mõtteid avastada, eks palun. Muuten ei olisi mahdollista havaita ajatuksia. Kas te olete märkanud erinevaid emotsioone, kui nad kerkivad üles, või näiteks avastad, et sa oled vihane või sa oled armunud ja nii edasi? Oletko havainnut erilaisia tunteita, esimerkiksi olet vihainen tai rakastunut? Kas emotsioon on võimalik märgata? Onko mahdollista havaita tunteita? Kes on see, kes märkab neid? Kuka on se, joka huomaa niitä? Kas see igavikuline sina Onko se ikuinen sinä või keegi teine? tai joku muu? Sa võid avastada peeglits, et keha on vananenud, siit valutab, sealt valutab, siit on läinud tühjendamaks, siit on läinud kõhnemaks ja nii edasi. Kes on see, kes vaatab keha? Kas igavene sina või midagi muu? Voit havaita katsoessa peilistäsi kroppasi, että kroppa on vanhentunut tai tästä on vähän leventynyt tai kaventunut, mutta kuka on se, joka katsoo sitä? Kas kõikidel nendel kordadel on alles olemasolu? Onko kaikissa niissä tilanteissa ollut läsnä sinun olemasolosi? Isegi kui sa ei tea seda. Vaikka et tiedä sitä. Tõenäoliselt, eks ole. Todennäköisesti. See osa Jumalast, mis on siis tegelik mina. Se on sitten yksi osa Jumalasta, mikä on todellinen minä. Eks see on see Jumala näo järgi tehtud inimene. Tämä on sitten Jumalan kasvojen mukaan tehty Olemusolu. Atma. Mis te arvate, kas see on hea või halb? Kas tal on mingid halvad iseloomuomadused? Mitä te luulette, onko se hyvä tai paha? Onko sillä huonoja ominaisuuksia? Ja kui me nüüd küsime, et mille pärast me siis kannatame, mida me siis otsime? Minkä takia me sitten kärsitään? Otsime. Ja mitä me etsimme? Kas teile ei tundu selleks, et hakata midagi otsima, hakata midagi läbi elama, tuleb unustada enda olemasolu? Onko näin, että kun sä ryhtyt etsimään jotakin tai kokemaan jotakin, että täytyykö sinun sitten unohtaa oma olemasolosi?
tegelik mina ehk olemasolu on ülireaktiivne. Todellinen minä, eli olemassaolo, on hyvin reaktiivinen, eli helposti reagoiva. Mis see tähendab? See tähendab seda, et mulle võib tunduda, et ma olen mõtleja, mulle võib tunduda, et ma olen emotsioonide tundja, ma võin tunda, et ma olen füüsiline valu, et ma olen probleem, ma võin tunda ükskõik mida. Eli mä voin kokea, että minä olen tämä ajatus, tai minä olen tämä tunne, tai että minä olen se kehon fiilis. Että mä voin kokea vaikka mitä. Kuid tegelikult olen ma endiselt Jumala näo järgi tehtud üks tema osa. Ja huolimatta siitä olen mä aina kuitenkin Jumalan kasvojen mukaan luotu. Aga ei tea seda. Mutta en tiedä sitä. Ja siit tekibki segadus. Tästä tuleekin se sekamus, mida me nimetame inimese eluks. Mitä sanotaan ihmisen elämistä. Kui sa ei tea, kes sa oled sa pidevas lakamatus kogemuses, mis on nagu 3 jõge, millel ei ole ots. Ja kun sä olet jatkuvasti kokemuksessa, silloin 3 jõge viivad sind 3. lõputult ja seal ei ole vastuseid. Ja tässä on sitten nämä 3 jokea, jotka ovat loputtomia ja siinä ei ole päätepistettä. Ma ei tea, kas see oli hea uudis või halb uudis, aga mina soovitan teha tagurpidi käigu. Oliko se nyt hyvä tai huono uutinen, mutta mä suosittelisin tekemään kääntymän ympäri ja palaamaan takaisin. Kohe seletan miks. Ja kerron kohta miksi. Kui sa oled juhitud 3 puudusest, siis ega sind rohkem juhte polegi kui ainult 3 puudust. Et kun tässä on ohjaamassa 3 voimaa, että sitten ei tässä ole muita puutteita. Kahjuks ei ole sa autoroolis sellel ajal, vaid sa istud tagapingi peal ja keegi teine juhib sinu elutaksot. Harmillisesta sä et ole ohjaamassa tätä autoa, vaan istut tuossa takapenkillä ja joku muu ohjaa sun elämää. Kahjuks on se nii. Valitettavasti se on näin. Kuidas se väljendub igapäevases elus? Mutta miten tämä ilmaisee itsensä jokapäiväisessä elämässämme? Kas mõtted juhivad su elu? Ohjaavatko ajatukset elämäsi? See oli küsimus. Tämä oli kysymys. Kas emotsioonid juhivad sinu elu? Ohjaavat tunteet elämäsi? Kas füüsilised vajadused juhivad sinu elu? Ohjaavatko fyysisen kehon tarpeet elämäsi? Kui sa paned asjad öelda tagurpidi ehk loobud kõikidest puudustest, avastades iseennast. Kun sä nyt käännät ylös alasin kaiken ja luovut näistä puutteista ja havaitset itseäsi. Loobumine ei tähenda seda, et sa nüüd lubad endale anda uus aasta lubaduse, et see aasta ma enam ei kasuta enda mõtteid eluks ega emotsiooni. See ei ole see. Eli se ei tarkoita sitä, että selle uuden vuoden lupasit nyt tänä vuonna mä en käytä ajatuksia ollenkaan. Vaid lubadus võiks olla jätkata iseendana. Lupaus voisi olla jatkaa itsenä. Olemasolona. Miks olemasolu on nii oluline ja nii tähtis? Miksi olemasolu on näin tärkeitä? Mitte ainult selle pärast, et sa avastad, vau, ma olen igavikuline. Ei vaan sitä varten, että vau, että mä olen ikuinen. Sa avastad oma tegeliku identiteedi. Sä havaitset oman todellisen identiteettisi. Mis vastab küsimusele, mikä vastaa kes ma olen. Kuka minä olen. Ja selle kaudu sa ületud kroonilise vajaduse olla keegi. Ja sitä kautta sun ylität tarpeen olla joku. Siis sa avastad, et olemasolus on olemas teadvustamine. Silloin sä havaitset, että olemassaolosi on olemassa tiedostaminen. Ja se tähendab, sa oled teadlik, sa tead. Eli sä olet tietoinen. Aga sa ei tea läbi mõtete. Mutta sä et tiedä ajatuksien kautta. Vaid sa tead läbi teadvuse, läbi intuitsiooni, läbi oma eristamise, süvenemise võime. Mutta sä tiedät tiedostamisen kautta
intuition kautta, ymmärryskyvyn kautta, läbi vahetu teadmise. eli välittömän tiedon kautta. See võtab ära vajaduse teada. Se poistaa tarpeen tietää. Teada mentaalselt. Tietää mentaalisesti. Kui sa oled võtnud oma olemasolu omaks, avastad sa omaks võtmise käigus loomuliku õnnelikkuse. Kun sä olet ottanut olemasolosi omaksi, silloin sä havaitsit, että siellä on luonnollinen onnellisuus. Et sa ei pea midagi tegema, et seda saada, et see on olemas. Sinun ei tarvitse yhtään mitään tehdä, mutta sinulla on se jo olemassa. Ja siis sul ei ole vaja mitte midagi enam elus teha selleks, et ennast veel kuidagi teistmoodi õnnelikuks teha. Eli silloin sun ei ole tarvetta tehdä elämässä mitään muuta ollakseen onnellinen. Mõtle, kui palju raha jääb sulle üle. Mieti, kuinka paljon rahaa sä säästät. Sest kui palju sa kulutad raha selleks, et teha ennast õnnelikuks. Kuinka paljon sä käytät rahaa sitä varten ollakseen onnellinen. Nii et see on ka majanduslikult väga kasulik. Ja se on taloudellisesti hyvin hyödyllistä. Niisiis sa jõuad olemasoluni, sa avastad, et olemasolu on teadel, sa avastad, et olemasolu on juba õnnelik. Eli sä tulet itsesi, eli olemasolosi, ja sä havaitset, että sä olet jo onnellinen. Ja siis sa avastad, et sul on mõtted, mis kerkivad üles, sul on emotsioonid, mis käivituvad ja nad ei lase sul olla õnnelikud. Ja silloin sä havaitset, että sinulla on ajatukset ja sinulla on tunteet, jotka ei anna sun olla onnellinen. Sa avastad, et sul on iseseisvalt elav psüühika. Eli sä havaitset, että sinulla on itsenäisesti toimiva psyyke. Ja see segab sul olemast tõeline õnnelik mina. Eli tämä häiritsee olemasta sinun onnellinen, todellinen minä. Praegu on õige aeg näidata teile raamatut, mitte reklaamida, vaid näidata. Eli nyt on oikea hetki näyttää teille kirjaa, että tämä ei ole mainos. Ma mainisin, et ma olen tegelenud nende teemadega väga-väga põhjalikult ja kaua ja selleks, et mitte kogu aeg korrata ennast, otsustasin ma kirjutada raamatu. Olen ollut tekemisissä näiden aiheiden kanssa hyvin pitkään ja välttääkseen jatkuvan toistamisen. See raamat on kirjutatud juhendina, see on nagu manual. Eli tämä kirja on kirjoitettu ohjekirjana. Ja ta on kirjutatud niimoodi, et inimene saab ise sealt lugeda, ise lõppida, ise aru saada, ise rakendada ja vabastada ennast psüühikast, sellest psüühika osast, mille tõttu ta ei tunne ennast elus hästi. Ja tästä kirjasta voisitte lukea, että nämä harjoitukset ja omasta psyykeestä ja nämä harjoitukset on tosi helppokäyttöisiä. Selles raamatus ei ole mitte midagi esoteerilist, aga see on läbi lõhki esoteeriline. Eli tässä kirjassa ei ole mitään esoteerista, mutta silti se on. Miks ta on ühelt poolt esoteeriline, teiselt poolt mitte esoteeriline? Miksi se on näin? Vaadake, me tunneme kõik huvi mingite väga huvitavate asjade vastu, mis toimuvad igal pool maailmas. Mida salajasem, seda ägedam. Et on tosi paljon kiinnostuneita neitä erilaisista aiheista, mitä kaikkea maailmassa on, ja mitä salaisempi, sitä mielenkiintoisempaa. Kõige suurem saladus on inimene ise. Suurin salaisuus on ihminen itse. Et me ei tea, mis siin tegelikult toimub. Eli emme tiedä, mitä oikeasti tapahtuu. Me mõtleme ja teame just kui, aga praktiliselt ei tea. Me ajattelemme ja koemme, mutta oikeasti käytännöllisesti emme tiedä. Ja sellest raamat räägib. Ja tästä kirja kertoo. Ta on inglise keeles, aga mutta ma tean, et seda tõlgitakse soome keelde. Tiedän, että tätä käännetään suomeksi. Nii et varsti saab seda soome keeles lugeda. Eli tämä on valmistumassa. Ma loodan, et saite aru, et see ei ole mingi raamatu reklaam. Toivottavasti et ota tätä kirjan
mainuksena. See on lihtsalt teadmine, et siit sa võid leida abi selleks, et teha iseenda elu paremaks. Se on vain sitä varten, että sä tietäisit, että tästä kirjasta sä voit löytää apua muuttaakseen elämäsi paremmaksi. Tuleme nüüd tagasi selle meditatsiooni juurde, mis sai siin läbi tehtud. Eli palata takaisin tähän meditaatioon, mitä tässä oli. Aga enne seda ma võtan kokku hästi lihtsalt kogu selle pika jutu, mida ma siin rääkisin. Eli mä tein yhteenvedon tästä pitkästä kertomuksesta, mitä äsken kerron. Ehk igal ühel teist on olemasolu, mis on igavene, muutumatu Jumala osa. Eli jokaisella teistä on olemasolu, mikä on ikuinen, muuttumaton Jumalan osa. Alternatiivina on 3 puudust. Ja vaihtoehtona on sitten nämä 3 puutetta. Meie täiuslikkuse otsingud leiavad vastuse alati sealt, kus on täiuslikkus juba olemas. Meidän täydellisyyden etsinnät löytävät vastauksen aina sieltä, missä on jo olemassa täydellisyys. Ehk mitte 3 puudusest, vaid otse vastupidi olemasolust. Eli ei noista 3 puutteesta, vaan meidän täydellisestä olemassaolostamme. Miksi on meie olemasolu täiuslik? Miksi on olemassaolomme täydellinen? Sest Jumal on täiuslik. Koska Jumala on täydellinen. Ma tea, kui mina räägin Jumalast, siis ma tean, millest ma räägin. Ma tea, kuidas teie seda vastu võtate. Ja kun mä puhun Jumalasta, silloin mä tiedän, että mistä mä puhun, mutta en tiedä, miten te otatte tätä tietoa vastaan. Minu Jumal ei ole kirikus. Minun Jumalani ei ole kirkossa. Ega mingis muus pühakohas. Ei missään muusta pyhässä paikassa. Vaid siin samas, kus olen minä. Vaan tässä. Siin samas, kus olen minä. Vaan tässä, missä olen minä. Tõeline minä. Todellinen minä. Tuleme korraks füüsika juurde. Ma räägin võib-olla liiga palju, aga võib-olla see on teile kasulik. Palataan fysiikkaan, että voi olla, että puhun liikaa, mutta voi olla, että tästä on hyötyä teillä. Mis te arvate, mis oli enne suurt pauku? Mitä te ajattelette, mitä oli ennen isoa räjähtystä? Kas keegi teab? Tietääkö joku? Mahdollisuus siihen. Me võime eeldada, et me teame, et seal võiks midagi olla. Tegelikult me ei tea. Me luulen, että siellä jotakin oli, mutta emme oikeasti tiedä. Seda nimetatakse Jumalaks. Sitä sanotaan Jumalaksi. Jumalal on palju erinevaid nimesid erinevates kultuurides ja traditsioonides. Jumalalla on monia nimiä eri kulttuurissa ja traditioista. Aga Jumal on üks ja seesama. Mutta See on Jumal on suure paugu samanlainen. eelne seisund. Se Jumala, sen ison räjähtyksen edellinen Jumala. Ja kui loogiliselt mõelda, siis kui sellest millestki tekkis suur pauk, siis tekkis vähemalt 2 asja. Eli jos miettii nyt loogisesti, sitten tästä isosta räjähtyksestä tuli vain 2 asiaa. Energia ja mateeria. Energia ja mateeria. Ja see on keeruline, kumb oli enne, kumb oli pärast. Võib-olla sama. Eli se mutkikasta, että kumpi oli ennen, kumpi oli jälkeen. Sest kogu see mateeria, mida me teame mateeriana, ka ruumina, kogu universumina, see, millest koosnevad meie kehad, meie ajud, meie mõtted, emotsioonid ja kõik need liljad, kõik muud asjad on samast ainest, samast energiast. Eli tämä mateeria, tämä aine, tämä koostuu Samast ainest, samast mateeriast. Me ollaan kaikki lähtöisin samasta aineesta. Ehk öeldakse, et me oleme nagu tähed tolmust ja tegelikult me oleme suurest paugust kõik. Eli sanotaan, että me ollaan tähtien pölystä, mutta oikeasti me ollaan sieltä isosta räjähtyksestä. Või võib siin mõni erand olla, keegi on kuskilt mujalt pärit. Tai voisiko tässä olla joku poikkeus, että joku on jostakin muualta? Kahtlane, eks ole. Epäilen. Aga vaadake, kui me vaatame, kuidas maailm on organiseerunud, kas või inimese bioloogiline keha, siis me näeme, et siin on mingisugune teadmine. Jos katsotaan, miten ihminen on rakennettu,
sitten tässä on jonkinlainen tieto. kui me vaatame kas või graniidi üle see kristallistruktuur, me näeme, et siin on mingisugune plaan, see on mingi teadmine. Jos katsotaan kristallin rakennetta, sitten voidaan huomata, että tässä on jonkinlainen tieto. Kui me vaatame meie päikese süsteemis, me näeme, et planeedid tiirlevad. Päike tiirleb ümber galaktika keskme. Kõik see toimub spiraalses liikumises. See ei saa olla suvaline, see on fyysikaline, see on fyysika, see on matemaatika. Jos katsotaan, että miten aurinko kiertää oma kehä ja miten planeetat kiertää. Ma ei tea, kuidas teile tundub, aga mulle tundub küll, et koos selle suure pauguga, selle energiaga ja mateeriaga vallandus ka teadmine. Olen sitä mieltä, että tämän ison räjähtyksen kanssa ilmestyi myös tieto. Mis tarvita võib see niimoodi olla? Voiko se olla näin? Mitä luulette? Saate aru, ma räägin praegu, kuidas Jumal maailma lõi, jah? Huomatteko, että mä kerron nyt varhain, että miten Jumala maailma lõi? See pole teoreetiline. Se voi olla teoreettista. Võib-olla keegi teab täpsemalt, Ehkä joku tietää paremmin, tarkemmin. kui Jumal on, palun rääkige, aga ma olen väga tagasihoidliksin. Olen tässä sellainen vaatimaton. See on tõenäoline. Se on todennäköistä. Ja nüüd, kui me vaatame maailma, siis me avastame maailma. Kun me katsotaan maailmaa, me havaitaan maailmaa. Ütleme, me saame teada, me avastasime, Havaitaan. teadlased avastasid, meditsiina avastas. Havaitsivat, lääketiede havaitsi. Kõik avastavad kogu aeg midagi. Kaikki havaitsevat jotakin. Aga kui lähtuda sellest, et see teadmine juba on olemas, Mutta jos ottaa lähtöpisteeksi, että tämä tieto on jo olemassa, on olemas olnud, on aina ollut olemassa, siis me oleme ikkagi otsijad silloin me ollaan kuitenkin etsijöitä ja heal juhul leidjad. ja hyvässä tapauksessa myös löytäjiä. Kuidas teile tundub, kui suur pauk käis ära, kas siis Jumal jooksis tühjaks ja kõik muutus mateeriaks või on Jumal endiselt siin kuskil juures? Mitä te luulette, kun se iso räjähtys tapahtui, että muuttuiko Jumala sitten ihan tyhjäksi tai miten se voi olla? Et kui Jumal oleks õhupall ja käib suur pauk, siis on selge, et õhupall kaob ära ja kõik sisu vallandub. Gaasid ühinevad omavahel. Jos Jumala olisi iso ilmapallo ja tapahtui se räjähtys, että sitten se kaikki se sisältö valusi ilmakehään. See on ebatõenäoline, et Jumal on õhupall. Se on epätodennäköistä, että Jumala on ilmapallo. Ja tõenäoliselt on ta alles. Eli hyvin todennäköisesti hän on tallessa. Ja nüüd, tõeline mina on üks osa Jumalast ehk Jumala näo järgi ehk identne. Eli todellinen minä on yksi osa Jumalasta, eli identtinen hänen. See on seisund enne suurt pauku. Sen tila ennen isoa räjähtystä. Oled sa olemas? Oletko olemassa? See on enne suurt pauku. Se on ennen isoa räjähtystä. Ja nüüd, kui sa küsid enda käest, et ohoo, aga okei, ma avastan siin, et ma olen olemas, aga kus siis need lõputud Jumala teadmised on? Että voi olla, että sä havaitset, että vau, että mä olen olemassa, mutta missä ovat nämä loputtomat Jumalan tiedot? Nad on siin, Ne ovat tässä. vahest löövad läbi, Välillä ne ilmestyvät, aga enamasti on kättesaamatud. mutta yleensä ne ovat tavoittamattomuudessa missä. Ja ne pystyy tavoittamaan niitä. Intuitsioon on üks omadus, mis tuleb sealt. Intuitio tulee sieltä. Need ülivõimed ilmselt, mida te kõik ihaldate, on sealt pärit. Yliluonnolliset kyvytkin ovat kotoisin sieltä, mitä me kaikki varmaan ihailemme. Teadmised, mis saab peale surma, mis oli enne surma. Tieto, mitä tulee olemaan ennen surma tai kuoleman jälkeen, ennen kuoleman tai kuoleman jälkeen. Kas ufod on olemas või ei ole olemas? Onko ufot avaruusolennot olemassa tai ei? Milliste printsiipidele ehitati püramiidid?
Millaisiin periaatteilla rakennettiin nämä pyramiidid? Milliseid interferentse tekitavad meie bioenergiasüsteemiga looduslikud kristallid? Sorry. Et milliseid, mismoodi mõjutavad meie bioloogilist energiat näiteks kristallid? Ja miten vaikuttavat meidän biologisen energisen järjestelmän kristallit? Ja miks näiteks? Miks se töötab? Millised on seosed? Millaiset ovat ne yhteydet? Meil on ju lõputult otsinguid. Meillä on loputtomia etsintöjä. Nüüd ma otsin kõik vastuseid. Ja me etsimme kaikki vastauksia. Nad on kõik olemas. Mutta se kaikki tieto on olemassa. Nii et meil on ligipääs kas väikesele teadmisele, milleni viivad meid meie mõtted ja emotsioonid. Meillä on pieni yhteys meidän tietoon, johon ohjaavat meidän ajatukset ja tunteet. Ehk me saame teada täpselt nii palju, kui me loeme. Eli me sulla on tietoinen sen verran, kun me luetaan. Või kuulame. Tai kuuntelemme. Või Tai oled sa iseendana tai olet itsenä. Ja saad aru, mida Jumal sulle õpetab. Mitä Jumala opettaa sinulle. Mida ta näitab sulle. Mitä hän näyttää sinulle. Ja kui sa saad aru sellest, kun sä ymmärrät sitä, siis saad saanud targemaks. Silloin sä oot tullut viisaammaksi. Ehk ta avab oma teadmist sulle järgult. Tietoa askeleelta. Täna on väga levinud inimese mentaalsusareng. Nykypäivänä on hyvin levinnyt tai laajasti käytössä ihmisen mentaalisuus. Mõte areneb, mõte läheb järjest keerulisemaks, teadmised tuleb juurde. Ajatuksia lisääntyy. Ja kõik see põhineb ainult mälul. Ja kaikki se nojautuu muistiin. Sest meie mõtted tulevad mälust. Koska meidän ajatuksemme tulevat seoset on mälus. Kytkökset on muistissa. Mälu toob sulle ette minevikku. Muisti tuo sinulle esille menneisyyden. Mälu loob sulle tulevikku. Muisti luo sinulle tulevaisuutesi. Mälu on täielikult meid enda sisse mähkinud. Joo, muisti on kytkenyt meitä itseensä. Ja kõik, mis me teame, on mälust. Kaikki, mitä me tiedämme, on muistissamme. Alternatiiv sellele on teadmine, mis ei tule mälust. Vaihtoehto siihen on tieto, mikä ei tule muistista. Se on se, millest sa ise aru saad. Se on se, mitä sä itse ymmärrät. Iseendana. Itsenä, totellisen minänä. Ja kui me räägime arengust, on küsimus alati selles, mis areneb, kas minu emotsioonid, minu energiat, minu mõtted ja informatsioon või igavikkuudelle mina saab aru. Miten me sitten ymmärrämme tämän kehityksen, että kehittyykö ajatus tai tunteemme tai meidän todellinen minä sitten ymmärtää? Seetõttu oleks väga kasulik orienteeruda selles, kes praegu õpib, kes praegu saab teada. Sen takia olisi hyvin tärkeää orientoitua, ymmärtää, että kuka tässä nyt parhaillaan ymmärtää. Läks natukene pikaks, nagu ma hoiatasin, aga lähme tagasi meditatsiooni juurde. Tämä ehkä muuttui vähän pidemmäksi kertomukseksi, mutta palataan takaisin meditaatioon. Me keskendusime alguses hingamiselle, eks ole? Me keskitymme tässä alussa hengitykseen. Oli nii, jah? Oliko näin? Jaa. Miks me keskendume hingamiselle? Miksi keskitymme just nimenomaan hengitykseen? Hingamine ei ole mõte, ei ole ka emotsioon. Hengitys ei ole ajatus eikä tunne. Hingamine on neutraalne. Hengitys on neutraalinen. Selleks, et hingamisel keskenduda, peab sinna ju midagi keskenduma. Mis sinna keskendub? Ja hengityksen seuraamiseksi meidän on keskityttävä. Mikä on se, mikä keskittyy? Fookus. Fookus. Niin. Niin. Aga mis on fookus?
Mikä on fookus? Teadvustamise tipp. Eli tiedostamisen kärki. Kui sa keskendud fookust hingamisel, ei ole su fookus ju mõtlemisel ja emotsioonidel, kas pole? Kun sä keskityt ja pidät fookuksen hengityksessä, silloin se fookuksesi ei ole ajatuksessa Eikä emotsioonidel. eikä tunteissa. Ja kui fookust seal ei ole, siis nad rahunevad maha. Ja kun fookus ei ole siellä, silloin ne rauhoittuvat. See on keskendumise ehk hingamisele keskendumise saladus. Se on hengityksen keskittymisen salaisuus. Rahunemine järgneb alati, kui fookus on hingamisel, sest siis sinu psüühika vaibub ehk sa ei ela seda läbi. Eli aina kun fookuksesi on hengityksessä, silloin sun psyyke laantuu, koska sä et ole sitä kokemassa. Ja nagu sa oled oma psüühikat kogemas, nii on sinu rahu läinud. Ja heti kun ryhtyt kokemaan psyykettäsi, sun rauhallisuus poistuu heti. See on tehnoloogia. Tämä on teknologia. Keskendu nüüd hingamisele, palun. Pyydän sinua keskittymään hengityksen. Liiga rahulikult sisse-välja, ära on seda tavaline. Rauhallisesti sisään ja ulos, ihan normaalisti. Ja pane tähele, kuidas toimub siis rahunemine. Ja huomaa, miten tapahtuu rauhoittuminen. Ehk kuidas vaibub sinu psüühika, mida sa ise aktiveerisid. Ja miten sinun psyyke laantuu, mitä olet itse aktivoinut. Avasta, et sa oled saavutanud rahu. Havaitse, että olet tavoittanut rauhasi. Avasta, et see rahu ei ole ainult kehas, vaid on ka selles osas, mis keskendus hingamisele. Havaitse, että tämä rauha ei ole Kehaline, kehossasi, vaid on ka seal selles, millega sa keskendusid. se on myös siinä, jolla sä keskityt. Et ka hingamise jälgimine on rahulik, panen seda ka tähele. Huomaa myös, että hengityksen seuraaminen on myös rauhallista. Kuidas sa ennast tunned praegu? Miten voit parhaillaan? Kas on kõrvalekalle või on see normaalne seisund? Onko tämä sellainen sivullinen kokemus vai sellainen normaali olotila? Tunne enda olemasolu. Koe olemassaolosi. Ära kujuta midagi ette. Älä kuvittele mitään. Avasta enda olemasolu. Havaitse olemassaolosi. See on olemas. Se on olemassa.
usalda enda olemasolu. Lubada olemasolusi. Tunne enda olemasolu edasi, ma esitan mõned lihtsad küsimused, millele sul ei ole vaja vastata. Jatka olemasolusi kogemuksesta. Mä esitän sinulle pari kysymystä, millele ei ole vaja vastata, johon ei tarvitse vastata, vaid on vaja avastada. vaan täytyy havaita. Kas sul on vajadus olla keegi? Onko sinulla tarve olla joku? Tunne jätkuvalt enda olemasolu. Koe jatkuvasti olemasolusi. Küsimused on esitatud just selles osas või selles kogemuses. Että kysymykset liittyvät just tähän olemasolusi. On sul nimi, Onko sinulla nimi, amet, ammatti, sugu, sukupuoli? kas sul on vajadus teada, Onko sinulla tarve tietää, kontrollida, tarkistaa? kas sul on vajadus olla õnnelik, Onko sinulla tarvetta olla onnellinen? kui sul läks kõik hästi, Jos sinulla meni kaikki hyvin, sa avastasid, et sul ei ole vaja olla keegi, sul ei ole vaja teada, kontrollida ega olla õnnelik. Neid vajadusi ei olnud enam. silloin sä havaitsit, että sinulla ei ole tarvetta olla joku tai tarkistaa tai olla onnellinen. Tõelise mina kogemus on see kogemus, kus sa paned jõed valla teistpidi liikuma, nagu tagasi enda allika poole, sest 3 jõge saavad alguse allikast. Eli kun sä olet todellisen minenä, silloin sä havaitset, että sä käännät ne joet valumaan takaisin lähteeseen todellisen minän. Ja avastad, et siit on kõik pärit. Ja havaitset, että ne ovat lähtöisin kaikki tästä. Aga et selle harjunud olema iseendana, siis sa püsid sellest tõenäoliselt väga lühikest aega. Mutta sä et ole vielä tottunut pysymään todellisessa minässä ja sen takia sä et ehkä ole tosi riittävästi pitkään siinä olemassaolossa. Võib-olla on sul harjumus hüpata kohe mõtlemisse, sest mõte tahab kohe kirjeldada, mida ma kogesin, mis ma olen, kogu aeg soovitab sulle seal midagi. Voi, että tottumuksista johtuen sä ehkä hyppäät ajatuksisi tai ryhtyt kokemaan tunteitasi tai ajattelemaan jotakin. Võib-olla tekivad ka mingisugused ratsionaalsed asjad. Joo, että ehkä jonkinlaiset tunteet nousevat pintaan. Ja siis võib-olla keegi mõtleb, et see on meditatsioon, nüüd mul vaja tagasi pöörduda oma tavalise elu juurde. Ja ehkä joku ajattelee, että tämä on nyt yksi meditaatio ja minun on nyt kuitenkin palattava takaisin oman elämään. Võib-olla erinevaid takistusi, ma ütleksin niimoodi, mis kisuvad sind välja tõelisest minast. Voi olla erilaisia esteitä, jotka vetävät sinut pois todellisesta minästäsi. Seetõttu on vaja rakendada pingutust ja süstemaatilist praktikat, et jääda püsima iseendana. Ja sen takia tulisi ottaa käyttöön sellainen jatkuva harjoittelu ja tarvitaan sellaista puhdistusta, pysyvyyttä.
pysyäkseen todellisen minänä. Ja siis kui sa saavutad tõelise minana olemise teatud aja jooksul, võid sa järsku avastada väga põnevaid nähtusid, väga huvitavaid asju. Kun sä tulet todelliseksi minäksi niin pysyvämmin, sit sä voit havaita tosi mielenkiintoisia asioita. Sa võid avastada näiteks, et sa armastad kõiki. Sä voit havaita, että sä rakastat kaikkia ja kaikkea. Sa võid avastada, et Jumal on seal, selles inimeses seal, selles kaameras, selles lilles, selles õhus, selles aatomis, ta on kõikjal olemas. Sä voit havaita, että Jumal on hänessä, siinä kamerassa ja kaikissa atomeissa. Sa võid avastada, et ma olen teistega võrdne. Sä voit havaita, että mä olen tasavertainen. Et ei ole paremaid, ei ole halvemaid, kõik on võrdsed. Parempia. Et mingi moskito ei ole üldsegi parem minust näiteks. Või halvem. Eli hyttynen ei ole minusta parempi eikä huonompi. Sa võid avastada palju erinevaid asju, mis on kõik üliesoteerilised, ja kõik on sellised väga võimsad kogemused. Sä voit havaita tosi paljon erilaisia kokemuksia, jotka ovat ehkä esoteerisia. Ja siis sa unustad ära need, sest sinu mõte kisub sind sealt välja, sa muutud mõtlejaks, unustad enda olemasolu, kõik see kogemused on kadunud. Mutta sit sä unohtat ne, koska sun ajatus vetäisi sinut pois siitä kokemuksesta ja sen mennyttä. Kadunud, jah. Hävinud. Ja siis hakkad uuesti otsima seda kogemust, kuidas seda kogemust saada ja sinust saab otsija. Ja silloin sä ryhtyt taas kerran etsimään tätä kokemusta ja sinusta tulee etsiä. Siis sä oot istunut paati, mis sõidab 3 jõel 1 korra. Ja silloin sä olet istunut veneeseen, joka ajaa pitkin 3 jokea. See on nii, kuidas see tavaliselt juhtub. Se on näin, miten se yleensä tapahtuu. Aga sina Mutta sinä keskendu hingamisele, keskity hengitykseen, lase oma psüühikal vaibuda, anna psyykkeesi laantua, ära võtta osa sellest, älä osallistuu siihen, siis avasta oma olemasolu havaitse olemassaolosi ja jätka iseendana. ja jatka itsenäsi todellisena minänä. Me nimetame seda tõeliseks minaks. Me vaan sanomme sitä Me todellisena. nimetame seda tõeliseks minaks ainult sellepärast, et sa tunned, et ma olen see. Me sanotaan sitä todelliseksi minäksi sen takia, että koska sinä koet, että minä olen se. Sellepärast, et sa ei tunne ennast kehana, Sä et koe itseesi kehonasi, aga sa usud seda, et sa oot mutta keha. sä uskot, että sä oletkin se keho. Sa ei tunne ennast Sä et emotsioonidena, koe itseesi tunteinasi, siis sa tundub nii. se vain tuntuu näin. Sa ei koge ennast mõtetena, Sä et koe itseesi ajatuksina, sest nad on distantsil. koska ne ovat etällä. Isegi kui seal mõtetes on kogu aeg see mina, Vaikka teised. siinä ajatuksissa on jatkuvasti minä. Se on puhas identiteedi kysymys. Tämä on vain identiteetin kysymys. Kui sa oled saavutanud püsivamalt tõelise minana olemise, avastad, et sa ei tea sellest maailmast üldse mitte midagi. Kun sä olet saavuttanut sellaisen pysyvän todellisen minänsä olemisen, silloin sä voit havaita, että sä et tiedä tästä maailmasta yhtään mitään. Sa oot nagu just sündinud, just born. Sä olet ihan just kuin äsken syntynyt, vasta syntynyt. Ja siit hakkab peale sinu tõeline elu. Ja tästä alkaa vasta sinun oikea elämä. Sest nüüd on olemas isik Koska nyt on olemassa henkilö ja rumalus. ja tyhmyys. Ja nüüd hakkab elu tundma õppimine, mis ta tegelikult on. Ja nyt aloitat vasta elämän tutustumisen, millainen se oikeasti on. Ja nüüd, kui sa tead, millised on tõelise mina tööriistad, millega ta igapäevast elu tundma õpib, siis sa hakkad neid kasutama. Ja nyt kun sä tiedät, että mitkä ovat todelliset minä niin kuin työvälineet, silloin sä ryhtyt niitä käyttämään jokapäiväisessä elämässäsi. Et kui neid teada ei ole, siis toimub eksimine. Jos sä et tiedä niitä, silloin ollaan eksyksissä. Mis tööriistad on? Mitkä nämä työvälineet? Teadvus, Tietoisuus, teadvustamine, tiedostaminen, eristamine, erottelukyky, süvenemine, syventyminen, arusaamine, ymmärtäminen, intuitsioon, intuitio, inspiratsioon. inspiraatio. Ja need on kõik vaiksed
omadused. Ne- Ei ole seal mõtet, ei ole emotsioone, mitte midagi. See kõik Ne tuleb kaikki ovat vaikus. hiljaisia ominaisuuksia, ei ole mitään ajatuksia eikä tunteita. Need on tõelise mina tööriistad. Ne ovat todellisen minän työväline. Selle põhjusel vaikus ongi oluline Sen takia hiljaisuus on tärkeintä ja samas on ka nii hirmutav. ja samalla on hyvin pelottava. Midagi hullu ei juhtu Mitään hirveätä ei tapahtu. ja midagi karta ei ole. Ei ole mitään pelättävissä. Nii et tõelise mina tulemusena või tulemisena maailma võib öelda, nagu ma ütlesin juba, et see on nagu uuesti sünd Tullessaan maailmaan todellisen minänä se on ihan kuin või valgustumine syntyminen või tai valgustumine või võib-olla on see veel mingisuguseid kõrgeid sõnu. Tässä on ehkä muitakin sanoja sitä varten. Rääkisin teile pikalt sellest, mida ma olen ise läbi teinud. See on minu teekond, see on minu praktika, mida ma teile seletasin. Need on need avastused, mis ma olen teinud siin teel. Kerron teille pitkään tästä polusta ja tämä on minun käytännön oma henkilökohtainen polku, mitä mä olen tehnyt ja havainnut. Ja osa sellest jutust on ka sisaldab seda teadmist, mis on siis juhtunud või toimunud õpilastega, kus on siis nende eksimused, kus on nende komistused, kus on siis need asjad. Ja tämä kertomukseni pitää sisällä myös kaiken sen, mitä on tapahtunut oppilaillenikin, missä ovat ne virheet ja eksyksissä olemisen Et see on kogemuse jagamine. Tämä on kokemukseni jakamista. Täna näed siin pildi peal, ma tulen sellisest kohast siin video peal oli rohkem näha, aga kole lärmakas on see video. Näete, siin Lilleoru koht on see. Tämä on Lilleoru tässä. See siin on templiala. Tämä on temppelin aluetta. Me saime see aasta peaaegu valmis kogu templiala. Me melkein saatiin kokonaisuudessa valmis temppelin alue. See templiala on ehitatud vastuarhitektuuri järgi. Tämä on rakennettu vastuun arkkitehtuurisia ajatuksia seuraten. Need on rules, not ajatuksia. Need on seadused. Ja lainalaisuuksia seuraten. Mis on täpselt nii vanad nagu Gondwana. Teate, kui vana on Gondwana manner? Eli ne ovat näin vanhoja tietoja kuin Gondwanan aikaisesti. See on siis, kui kõik mandrid moodustasid veel ühe mandri. Eli silloin, kun kaikki mantereet olivat veel yhtä mannerilaata. Ürgmanner on Gondwana. Nii et räägitakse, et vaastu on pärit sellest ajast. Sanotaan, että vastuu on kotoisin siltä ajalta. Ja kogu see tehnoloogia, mille kaudu need templid ei ole ainult ehitatud, vaid ka sisse õnnistatud, ehk sinna on sisse toodud ka need elavad energiad, on pärit Lõuna-India tamilite ehk draviidide traditsioonist. Eli kaikki nämä tiedot ja kaikki se traditio, miten tämä temppeli on siunattu, on toisin Etelä-Intiasta tamilista. Draviidien tieto. Ja. Ehk see on see koht Lõuna-Indias, kus on veel alles päris vanad iidsed teadmised, nad ei ole katkenud, nad ei ole moondunud. Eli se on se paikka Intiassa, missä on vielä tallella tämä muinaiset tiedot ja tämä tieto ei ole muuntautunut. Hindud ei kasuta hinduismi, nad kasutavad sanatana dharmat. Ja hindulaiset eivät käyttävät sanatana dharmaa. Ja mida saab tõlkida nagu püha tee. Eli käännettynä pyhä polku. See on kõige vanem vaimne tehnoloogia maailmas. Se on vanhin henkinen teknologia maailmassa. Sellest tehnoloogiast on erinevad harud, erinevad jupid jõudnud teistesse erinevatesse riikidesse, erinevatesse koolkondadesse, kuulmesse Kristusesse ja nii edasi. Eli tämä on, tästä on lähtöisin sitten tieto moniin erilaisiin uskontoihin ja traditioihin eri maissa.
sealt on pärit ka siis kuulsad sidad, joogid, kotoisin kuuluisat sidad, joogid, üliinimesed yliloomulised ihmised ja nii edasi. ja niin edelleen. Aga see on juba teine teema. Mutta se on jo seuraava aihe. Kui teil nüüd tekib küsimus, et okei, kui sa räägid siin tõelisest minast ja Jumala lähedusest, miks siis see on vaja mingit niisugust usku siin näitada? Että kun kerron tästä todellisesta minästä ja niin edelleen, että miksi tähän tarvitaan vielä sellaista uskoa? Seal ei ole usku, see on tehnoloogia. Siellä ei ole mitään uskoa, vaan sen teknologia. See on iine tehnoloogia, kuidas Jumalat toodi maa peale, et nad saaksid aidata inimesi. Maan päälle auttaakseen ihmisiä. Kuidas Jumalad aitavad inimesi? Kuidas Jumalad aitavad inimesi? Miten Jumalat auttavat ihmisiä? Läbi teadmise. Tiedon kautta. Jagavat teadmist. He jagavat tietonsa. Inimene läheb kirikusse või läheb mõnda teise püha paika ja ütleb, et palun aita mind, mul on see probleem, aita mul see lahendada. Ihmiset menevät kirkkoon tai muualle pyhän paikkaan ja rukoilevat, että auttaa minua tässä kysymyksessä. Ja siis on seal ja siis vot seda ma pidin tegema. Ja hän on siellä näin ja silloin hän oivaltaa, että vau, että just näin piti tehdä. Ehk tõeline minä saab teada, mida on vaja teha. Eli todellinen minä tulee tietämään, mitä tulisi tehdä. Ma usun, te olete minuga nõus, et kõik meie probleemid tulevad sellest, et me oleme liiga rumalad teiega. Et oletteko samaa mieltä, että kaikki ongelmat ovat lähtöisin siitä, että ollaan liian tyhmiä? No niin. Onko näin? Mina olen küll palju vigu teinud. Nii et loomulikult vahest aitab ka need jumalikud jõud, mis on siis, on nad siis inglid või ükskõik kuidas teie neid nimetate, maailm on täis erinevaid elusolendeid, mida me ei näe silmaga. Ja nad kõik on töös, nad kõik võtavad osa sellest suurest muutusest, mis toimus peale suurt pauku. Eli maailma on täynnä erilaisia olentoja, onko ne sitten enkeleitä tai minkä tahansa nimisiä olentoja, että on heatahtlikke olenteid, on halvatahtlikke olenteid. On hyvätahtoisia, on huonotahtoisia. Ja nad kõik on interaktiivsed meie. Ja he ovat keskenään yhteydessä. Ja on väga hea teada, kuidas sellega kõigega hakkama saada, eks ole? Ja on tosi hyvä tietää, miten voisi pärjätä sen kanssa. Miks mitte? Miks ei? Ja siis on meil abi vaja. Silloin me tarvitaan apua. Kui te tulete Eestisse, tulge sealt Tallinnast on mingi 30 kilomeetrit, tulge läbi lihtsalt. Eli jos tulette Viron, sitten tulkaa käymään, että on noin ja, se on avatud 30 kilometriä Tallinnasta, että se on avoin. Ja. Nii et, vabandust. Nii et ühe asja ma õpetan teile veel ära, mul on aega, ma vaatan, et Opetan teille vielä yhden asian, mul on pikkasen aikaa tässä. Vahest on tõelisesse minasse jääda või praktiseerida päris keeruline, sellepärast on väga palju erinevaid psüühilisi komponente, mis kogu aeg tiirutavad sinne ja segavad vahele. Välillä on vaikeaa jäädä pysymään todellisen minä, koska erilaiset psyykkeen osiot vetävät huomionsa. Vahest on väga hea praktiseerida ühte e-lastet. Välillä on hyvä harjoitella sellaista tätä edeltävää asiaa. Asteikkoa. Püsivat teadvustamist. Pysyvää tiedostamista. Olette huvitatud? Oletteko kiinnostuneita? Kõik inimesed otsivad teadvust ja räägivad, teadvust tõuseb ja läheme mingisse järgmise dimensiooni ja nii edasi, aga väga vähesed inimesed avastavad, neil on juba teadvustamine olemas. Että puhutaan paljon tiedostamisesta, mutta hyvin vähän meistä tietävät, että meissä on jo se tiedostaminen olemassa. Kui inimene kaotab teadvuse ehk läheb meile märkuse seisundisse, siis see inimese keha on täitsa mõttetu. Eli jos ihminen tajutonta, että silloin on se keho ihan hyötytöntä. Ja kun teadvus on siis inimene on elav ja teeb kõike, mitä ta teeb. Eli kun ihmisessä on tietoisuus, silloin hän pystyy kykenä toimimaan. Nii et teil kõigil on teadvus olemas. Eli teillä kaikilla on tietoisuus olemassa.
Teadus ei ole midagi sellist, mida ma ei otsida, sest ta on juba olemas. Sitä ei tarvitse etsiä, että se on jo olemassa. Kas te kõik oskate midagi märkata? Osaatteko kaikki huomata jotakin? Kõik oskavad, eks ole. Kaikki osaa. See on nii loomulik. Se on näin luonnollista. Aga mis asi see on? Mutta mikä se on? Kas sa oled pannud tähele, et sa võid märgata seda, mida sa näed? Olet varmaan huomannut, että sä pystyt huomaamaan sitä, mitä sä näet, Mida sa kuuled? mitä sä kuulet. Lõhnad on märgatavad, maitsed on märgatavad. Tuoksuja voi havaita, Erinevad ja makuja. füüsilised tunded on märgatavad. Fyysisiä kokemuksia, aistikokemusta voi Tavaline asi, eks ole. aistia. Että se on hyvin tavallista. Erinevad asjad, aga märkamine on üks ja see sama. Ne on erilaisia asioita, mutta huomaaminen on yksi ja se sama. Mis sa arvad, kas on? Onko näin? Kui sulle tundu, et see on universaalne? Huomatko, että nämä on sellainen Universaalinen. yleismaailmallinen? Yleismaailmallinen. Aga universaalsed tähtsused on kõik väga konstantsed, püsivad. Kaikki yleismaailmalliset ilmiöt ovat sellaisia pysyviä. Ma enne küsisin, kas sa oled märganud enda mõtteid, enda emotsioone, füüsilisi valusid, sa tead, et sa märkad neid. Kysyn ennestään, että oletko huomannut ajatuksia ja tunteitasi. Sama teadvustamine. Sen samanlainen tiedostaminen, huomaaminen. Teeme praegu läbi harjutuse, mida ma nimetan märkamise pikendamine. Tehdään nyt sellainen harjoituksen, minkä nimi on tiedostamisen pidentäminen. Huomaamisen pidentäminen. Selle tehnika kaudu on võimalik pikendada enda teadvustamist kuni selleni välja, et sa muutudki aja jooksul teadvel olevaks inimeseks. Eli tiedostamista voikin pidentää sen verran, että se muututkin jatkuvasti tietoisuudessa olevaksi ihmiseksi. Mida nimetatakse ärkamiseks. Mitä sanotaan heräämiseksi. Sul on vaja avastada, mis asi on märkaminen. Mutta sinun täytyy vaan havaita, että mikä on huomaaminen. Eksperiment, mida me teiega koos tööme, on avastuslik ehk see on sinu enda jaoks hästi oluline, et sa avastaksid, mis on. Eli tämä kokeilu eli tämä koe onkin sitä varten, että sä havaitsisit, mikä on tiedostaminen. Vaatasin ruumis ringi. Katso täällä ympärisi. Tässä ja pane tähele, että fookus jääb sinna ja sinna jääb korraks pidama. Huomaa, että tiedostamisen fookus jää pysymään tiettyihin asioihin ja se siirtyy. Fookuse hästi lühiajaline püsimine on esimene faas. Fookuksen lyhytaikainen pysyminen samassa paikassa on ensimmäinen asteikko. Kui pikalt su fookus püsib paigas? Kuinka pitkään sun fookuksesi pysyy paikoilla? Kõikidel on erinev aeg, eks ole. Eli kaikilla on erimittainen tämä aikaväli. Seda saab pikendada, eks ole. Seda voi pidentää. Teine faas on see, kui sa märkad, et fookus on seal kuskil väljas ja siis avastad, et ta on liikunud mõtte peale. Ja seuraava askel on se, että sun fookus on siellä ulkona ja sitten seuraavaksi sä huomaat, että sun fookus siirtyykin ajatukseen. Kas seda aega on võimalik mõõta? Onko mahdollista mitata tätä aikaa? Et kui kaua su fookus püsib vaadataval objektile enne kuin ta tuleb mõtte juurde? Kuinka pitkään sun fookus pysyy tuossa esineessä, mitä katsot, kunnes se siirtyy sitten ajatukseen? Mõõda ära. Mittaa se, kuinka nopeasti se tapahtuu.
siirtyminen esineestä ajatukseen. Ütle mulle koha pealt, kui palju aega siia kulub umbes. Sanoko paikoiltaan, että kun pitkä se aikaväli on. Silmänräpäys. Silmapilk, jah? Jah. No pool sekundit. Puoli sekuntia on aika. Ma olen seda mõõtnud aastate jooksul, see on umbes 2–4 sekundit. Vabandust, 0,5 kuni 4 sekundit. Olen mitannut, että joillakin, että se on 0,5–4 sekuntia. Ja kui sa vaatad fookuse liikumist, on see ülikiire. Sinna ja kohe tagasi sisse. Sinna ja sisse, sinna sisse. Liikkumista se on erittäin nopea, että sen tuohon ulos ja tähän sisälle takaisin. Tuohon ulos ja sisälle takaisin. Selline penderdamine käib. Eli se niin kuin liikkuu tosi nopeasti. Märkamise pikendamine tähendab seda, et sa teed selle teise faasi selgeks endale ja väldid mõtlemise juurde fookuse toomist. Ja tässä harjoituksessa on sitten tärkeää, että sä pysyt siinä tiedostamisessa ja välttelet fookuksen siirtymistä ajatukseen. Et hoiad fookust väljas. Pidät vaan fookuksesi ulkonasi. Proovi. Kokeile. Saad edasi, ma kirjeldan. Jatkaa harjoitusta, mä kuvailen. Pane tähele, kui sa teed seda, võid sa avastada, et sa oled siin ja praegu hetkes. Kun sä teet tätä, huomaa, että sä olet tässä ja nyt. Olevikus. Nykyhetkessä. Kui sa paned tähele, et see maailm, mida sa niimoodi vaatad, on natuke niisugune nagu teistsugune natukene, nagu võõras natuke võib-olla. Huomaatko, että kun sä katsot tällä tavalla maailmaa, että se maailma näyttää toisenlaiselta? Meillä on kaksi maailmaa. Meillä on kaksi maailmaa. Fyysillinen reaalinen maailma Fyysinen, realistinen maailma ja mentaalinen maailma, ja mentaalinen maailmamme. mida loovad meie mõtted, Mitä luovat ajatuksemme, mis on pärit mälust. mikä on kotoisin muististamme. See on nagu meie kõva ketas, salvestusmehhanism töötab kogu aeg ja loob meile maailma. Se on meidän kovalevymme, mikä niin kuin tuottaa jatkuvasti itsensä ja luo maailmamme. Kui sa oled huvitatud maailma nägemas sellisena, nagu ta on, siis sa pead vältima moonutust. Eli kun sä haluaisit havaita maailman sellaisena, kun se on oikeastaan, sinun sun pitäisi välttää sitä muuntautumista. Moonuttajad on meidän mõtted. Moonuttajad on meie mõtted. Ja eli maailmamme muuttajat ovat sitten ajatuksemme, jotka sitten muovaavat siitä jotakin muuta. Kui sul on kogemuseks väga huvitavad kogemused, siis kui sa meenutad, siis sa võid avastada, et nad kõik on alanud just nimelt teadvustamise pikendamisest. Kun sulla on hyviä kokemuksia ollut, silloin sä voit havaita, että ne kokemukset on lähtöisin tiedostamisen pidentämisestä. Siis et keskendud, oled fookust paigal ja siis sulla avaneb mingi teadmine, mingi nägemine. Pidät fookusta jossakin ja silloin sinulla aukeaa jonkinlainen näkemys siitä. Siit hakkavad imed peale. Ja tästä ovat lähtöisin ihmeet.
Nii et ma kordan üle, siis ma lõpetan ära, mul on aeg läbi. Toistan vielä kerran ja sitten lopetan. Vii fookus objektile. Vie fookusesi objektille, esineelle. Pane tähele, et fookus liigub tagasi kommenteerimisele. Huomaa, että sun fookuksesi liikkuu takaisin kommenttisi. Väldi kommenteerimist, hoia fookust väljas. Välttele kommentoimista eli ajatusta ja pidä fookustasi ulkonasi. Hoolimata sellest, et sa tunned ennast imelikuna. Huolimatta siitä, että sä koet olosi outoksi. Ja teised vaatavad, et saad ka imelikuks muutunud. Ja toisetkin katsovat, että sä olet vähän outoa. Jätka sellega, sest see on väljumine enesuunustusest ja ärkpele tuleku protsessi. Ja jatkaa kuitenkin siinä, koska sen yksi osa tietoisuuden tulemisesta ja todellisessa minässä pysymiseksi. See on see, mida ma saan teile soovitada. Sen mitä mä voin teille suositella. Nii et kahjuks on aeg piiratud ja tõlke peale läheb pool aega, nii et Valitettavasti aika rajoitettu ja tulkkaus vie aika. need ei olnud kõik olulised asjad nagu suures plaanis, millest ma teile rääkisin, aga väga olulised. Ne ei ollut tärkeät asiat niin kuin isossa mittakaavassa, mutta kuitenkin ne ovat tärkeitä. Kõlab vastu oluliselt, aga Se on ehkä sellainen vastakkaiselta. ja tõenäoliselt võib teie sees tekkida konflikt selle teadmise vahel, mis teil on, selle vahel, mis te saite, aga ma usun, te saate üle selle. Mutta voi olla, että tämä herättää kysymyksiä, koska tämä tieto, mitä saitte minulta, on ehkä ristiriidassa siihen tietoon, mitä sinulla oli jo aikaisemmin. Ja õhtul on veel mingi sessioon kell 9 kuskil, et kui te tahate rohkem Kello 9 on workshopi. näiteks küsida midagi, Jos halusitte kysyä illalla enemmän, sillä voitte tulla kysymään. Aitäh teille kuulamast! Kiitos.